Janni Sofia Virtanen, Ja minkä ikäinen olet? 16. Olet melko nuori tällaisiin juhliin. Sinulla ei tainnut olla lupaa olla saarella vai mitä? Ei. Mä kerroin mun vanhemmille, että me mennään aamummille landelle viikonlopuksi. Aamuko sinut kutsui? Joo. Se sai Aleksilta luvan kutsua sen kavereita. Oletteko te hyviäkin kavereita? Parhaita. Tai no, ainakin ennen tätä reissua. Mitä jos aloittaisit eilispäivästä? Kerro minulle oma versiosi tapahtumien kulusta. Me tultiin sinne aamun veljen autolla ja Perttu ja Rafael tuli hakemaan meitä veneellä rannasta. Mua sen veneen matka jännitti, kun mä pelkään vettä. Ja silti lähdit viikonlopuksi saarelle. Niin. Sinä et tuntenut näitä muita entuudestaan. En henkilökohtaisesti. Olin mä kuullut aamulta jotain juttuja. Millaisia juttuja? No, esimerkiksi sen, ettei Rafael ollut reagoinut kovin hyvin aamun ja Aleksin suhteeseen, kun ne siis on hyviä kavereita. Millaisen kuvan sinä sait Rafaelista? Se oli aika hiljainen, mutta sitten kun mä juttelin sen kanssa, niin se oli ihan mukavan oloinen. Me oltiin just päästy perille ja Amu ja Perttu oli jäänyt meistä jälkeen, niin mä ajattelin avata keskustelun sen kanssa. Toi oli itse asiassa mun eka kerta veneen kyydissä, niin siksi mä olin vähän hermona. Ai jaa. No, toivottavasti se ei traumatisoinut sua ihan kokonaan. Ei nyt sentään. Oli se loppujen lopuksi ihan siistiä. Sä olit hyvä kapteeni. No, kiitos. Ootko sä venellyt jo kauan? Siitä lähtien, kun tää paikka rakennettiin. Faija opetti meitä. Koska tää on rakennettu? Joku 6 vuotta sitten. Faija ja sen veli rakennutti tän mesta. Teidän perhe siis oikeesti omistaa ihan kokonaisen saaren. Vähänkö siistiä? Niin, onhan se. Miten ihmeessä me saadaan olla täällä keskenämme? Alex sai porukat suostuteltua. Moi! Mahtavaa, kun tulitte. Sä taidat olla Janni. Joo, hauska tavata. Kuin myös. Mä oon Alex. Niin, mä vähän päättelinkin. Kiitos muuten kutsusta. Kiva, kun pääsit tulemaan. Musta on mahtavaa päästä tutustumaan aamun kavereihin. Perttu ja Raffe, voitteko käydä näyttämässä Jannille paikkoja? Mulla olisi aamulle vähän asiaa. Missä kaikki muut on? Siellä sun täällä varmaankin. Tää on aika laaja alue. Tuut kyllä pian huomaamaan. Esittelykierros on sit tarpeen. Tää on sun ja aamun mökki. Wow, meillä on ihan oma mökki. Mene vaan kattoo sisälle. Mä ajattelin, että se olisi ollut lukossa. Kyllä ne yleensä onkin. Mut pidetään ne nyt auki tänä viikonlopun ajan. Ettei meidän tarvitse säätää noiden avainten kanssa tai pelätä, että ne hukkuu jonnekin. Eikö me siis lukita ovia, kun me nukutaan täällä? Ei tänne ketään ulkopuolisia tule, jos sitä pelkäät. Ei täällä asu ketään lähimaillakaan. Ai moi, sä oot se aamun frendi Jenni. Janni, Niin just. Mä oon Henriikka. kiva tavata. Hei, Rafael, tuutko käymään tuolla? Miksi? Tuu nyt vaan, mulla on asiaa. No mitäs toi oli? Ei mitään hajua. Toi oli siis Henrikka. Se on aika, Jäätävä. ainakin ensivaikutelman perusteella. Onkohan sillä ja Rafaelilla jotain juttua? Ai Raffella ja Henriikalla. No ei nyt sentään. Onko se noin mahdoton ajatus? No on se nyt aika epätodennäköistä. Tai, no en mä tiedä. No ehkä niillä on salasuhde. Miten vaan? Tsekataan tää mökki nyt. Elikkäs siinä on sängyt. Tonne voit laittaa vaatteet, jos siis haluat. Ja täällä on vessa ja suihku. Hellaa teidän ei tarvitse käyttää, mutta jääkaappiin voitte laittaa juomat. Me sit syödään isolla mökillä ja käydään saunassa myöhemmin. Joo, ei kai tässä sitten muuta ollutkaan. Kiitti esittelystä.
Niin muuten, onko se Henrikka aina tollanen? En mä sitä niin hyvin tunne. Ei yleensä hengailla samoissa piireissä. Mutta te ootte nyt kaikki täällä. Niin, no, mä olen täällä, koska Raffe pyysi. Muut onkin sitten Aleksin kavereita. No, kiva kuulla, että mä sitten ole ainoa ulkopuolinen täällä. Joo, älä sitä stressaa. Tuut varmaan paremmin toimeen näiden ihmisten kanssa kuin vaikka mä. Miten niin? Sä vaikutat sellaiselta, joka tulee hyvin toimeen ihmisten kanssa. No, kiitos kohteliaisuudesta. Vaikea uskoa, että nämä ihmiset on niin vaikeita. Tuskin aamukaan hengailee sellaisten kanssa. Mennäänkö katsomaan muitakin paikkoja? Joo, mennään vaan. Kieltämättä mä olin heti vähän ihastunut Sakuun. Olihan se hyvän näköinen ja ihan mukava mulle. Ajatteletko Sakusta vielä samaa? Mun on enää vaikea nähdä sitä samanlaisena. Minulle on kerrottu, että teidät on nähty riitelevän noin 3 aikaan aamuyöstä. Mistä siinä oli kyse? Mä olin ihan kännissä. En mä edes muista, mistä se lähti. Sinulla oli myös riitaa Aamun kanssa. Mistä te riitelitte? Mä tein sille aika paskasti. Siksi uskonut mua, kun ihan sama. Ei sillä ole väliä. On tärkeää, että kerrot totuuden. Yritämme kuitenkin selvittää, mitä siellä tapahtui. No, kaikki alkoi sieltä saunalta. Älä Aamu välitä tosta. Ei se mitään, en mäkään jaksa enää saunaa. Siis, mitä tässä oikein tapahtui? Ei Henrikasta kannata välittää. Se ilkeilee, kun se on mustasukkainen. Mustasukkainen? Ai kenestä? Aleksista tietty. Ei vittu, Sara. Oliko pakko möläyttää? Sori. Siis mitä? Onks Henrikka ihastunut Aleksiin? Lievästi sanottuna. Sara, turpa kiinni nyt. Sori. Unohda vaan, mitä mä sanoin. Hei, ette te nyt voi olla kertomatta. No, sä et kerro kenellekään. En tietenkään. Et edes Aamulle. Ei ole mitään järkeä tehdä tästä turhaa draamaa. En mä kerro kellekään. Mä lupaan. Okei, siis. Henrikka on yrittänyt Aleksia koko meidän lukioajan, mutta Aleksi ei ole koskaan ollut kiinnostunut siitä silleen. Siksi Henrikka ei kestä sitä, että Aamu ja Aleksi on niin julkisesti yhdessä. Mä luulen, että Alex tekee sen ihan tahallaan. Se varmaan kutsui Henrikan tänne vaan hieroakseen sen uutta parisuhdetta Henrikan naamalle. Ihme todistelua. Vaikea kuvitella Aleksista. Miksi se niin tekis? Ei se sitä tahallaan tee. Musta se on söpöä. Miksi te ette kerro tästä Aamulle? Miten se auttaisi? Pahentaisi asioita vaan. Sitä paitsi kyllä Henrikka pääsee siitä pojasta yli. Ei ole mitään järkeä pahoittaa kenenkään mieltä yhtään enempää. Totta. Aamu ei kyllä kaipaa yhtään lisää draamaa. Miten niin lisää draamaa? Mitä draamaa sillä nyt on? Ei mitään. Hei, nyt kerrot. Mekin kerrottiin. Niin, ei me kerrota kellekään. No, ei se mikään iso juttu oo. Silloin vaan vähän vaikeita yhden kaa. Onko sillä ja Aleksilla jotain ongelmia? No, ei sillä ja Aleksilla. Vaan? Ette sit oikeesti kerro kellekään. Kaikki salaisuudet jääköön tänne saunaan. No, silloin on nyt vähän vaikeita Rafaelin kaa. Miksi? Eikö ne ole hyviä kavereita? Onko se vaikeana, kun Aamu seurustelee sen veljen kanssa? Onko Rafael mustasukkainen Aamusta? Hetkonen. Onko niillä kahdella ollut jotain juttua? No... Eikä. Ei mitään sellaista. Mä vaan tiedän, että Aamu oli joskus ihastunut Rafaeliin, mutta se ei uskaltanut tehdä aloitetta. Ja no, ilmeisesti Rafael on myös ollut ihastunut Aamuun, mutta se ei enää voi tehdä mitään. Ja nyt Aamu seurustelee sen veljen kanssa. Auts. Kolmiodraamasta tulikin neliödraama. Ei ihme, että Aamu on ollut outo viime aikoina. Semmoinen poissa oleva. Niin, ei tää helppoa ole sillekään. Se taitaa tuntea syyllisyyttä. Vitut syyllisyyden tunteesta. Jos Rafael olisi halunnut olla Aamun kanssa, niin se olisi kyllä tehnyt asialle jotain. Jos se oikeasti välittää Aamusta, niin sen pitää antaa sen olla onnellinen. Sitä mieltä mäkin oon.
Ehkä Rafaelin ja Henrikan pitäisi olla yhdessä. Totta. Silloin saataisiin 2 kärpästä yhdellä iskulla. Hei Jani, ihanaa, että säkin tulit tänne. Sä oot mahtava tyyppi. Äläkä huoli, me pidetään turpamme kiinni. Kertoiko Aamu tämän sinulle luottamuksellisesti? Kerto. Mun ei olisi pitänyt sanoa mitään. Mä halusin vaan, että Sara ja Paula pitäisi mua hyvänä tyyppinä. Mä tein Aamulle tosi paskasti. Mainitsit aikaisemmin, että yritit kertoa Aamulle jotain, mutta hän ei teidän riidan takia halunnut kuunnella sinua. Me istuttiin Pertun kanssa siellä rannalla ja sit Saku tuli siihen. Mä tiesin, että se vaan pelleili. Eihän se voinut tietää, että mä pelkään vettä. No niin, mä lähdin pois sieltä ja törmäsin Aleksiin. Moi. Moi! Mitä sä täällä yksin teet? Luen vaan ajankuluksi. Ei ollut oikein saunafiilistä. Onks kaikki okei? Joo, on. Onks sä viihtynyt täällä? Tää on ihan mieletön mesta. Te ootte tosi onnekkaita. Aiotko sä istua alas? Okei. Mitä sä luet? Tää on vaan yhden menestyneen yrittäjän elämänkerta. Onko se hyvä? On joo. Mä tykkään lukea inspiroivista ihmisistä ja niiden elämäntyylistä. Ennen kaikkea, miten ne on päätynyt siihen pisteeseen, missä ne on. Luet sä paljon? Kieltämättä. Elämänkertoja, itsensä kehittämiskirjoja, jonkin verran politiikkaa. Millä tavoin sä voit kehittää itseäsi yhtään enempää? Aina voi kehittää itseään. Edes jollain osa-alueella. Etkö sä ole jo tyyliin täydellinen? Ainakin sulla meni kirjoitukset ihan sairaan hyvin. Ei tarpeeksi hyvin. 1 E. Just. Sä oot niitä ihmisiä. Ootko sä aina ollut tällainen? Kyseleekö sä aina näin paljon? Varmaan joo. Mä oon kiinnostunut ihmisistä. Niiden käytöksestä ja taustoista. Ai niin kuin psykologiasta. Niin. Kai se on mun mutsin vika. Se on terapeutti. Yritätkö sä nyt analysoida mua? No täytyyhän mun tietää, minkälaisen pojankaan mun paras kaveri seurustelee. Mikä sulla on jalassa? Tää mustelmako? Aamu taklas mut treeneissä. Näyttää aika pahalta. Ei toi mitään oo. Mä oon koko ajan mustelmilla. Sun kannattaisi lopettaa. Sulle tulee vielä pysyviä jälkiä. Sellaista se futis on. Välillä vaan tulee kolhuja. Sattuuko, jos mä kosken siihen? Sattuuko tää? Ehkä vähän. Sä oot ihan mustelmilla. Sattuuko tää? Ei. Entä tää? Ei satu. Mikä sulla on tossa huulessa? Joo, se on tullut jo lapsena. Mä juoksin veitsi kädessä. Sattuuko tää? Mitä sä teet? Miten niin? Miten niin? Siis, mitä sä yritit? Siis luuliko sä, että mä yrittäisin lähennellä sua? No, mitä toisit oli, jos ei sitä? Jos mä olen sulle mukava, niin ei se tarkoita, että mä yrittäisin sua. Älä viitti. Mä näin, mitä sä yritit. Eiköhän sä luule itsestäsi vähän liikoja. Ihan sama. Mä menen kertoa Aamulle. Kerrot mitä? Että tässä on sattunut väärinkäsitys. Haluatko sä pahoittaa sen mielen ihan turhasta? Siis, mitä sä selität? Aamuhan voi saada susta ihan väärän kuvan. Ethän sä haluu vaarantaa teidän kaveruutta. Mä yritän vaan aatella Aamun parasta. Ja sä haluat aiheuttaa sille lisää stressiä. Ihan kun sillä ei olisi sitä jo tarpeeksi. Kyllähän sä sen tiedät. Vittu, mä arvasin, että et sä voi olla sellainen kiiltokuva poika, joksi Aamu on sua kuvaillut. Mä kutsuin sut tänne ihan hyvää hyvyyttäni. Tääkö on kiitos siitä. Mut mä annan sulle anteeksi. Mun puolesta voidaan unohtaa tää koko juttu ja viettää hauska viikonloppu. Eiks niin? Kuule, lue sä vaan niitä sun itsensä kehittämiskirjoja. Sä tarvit niitä. Mä olin menossa kertomaan Aamulle kaiken. Siellä mökillä oli joku tilanne päällä ja Mikko halusi lähteä pois koko saarelta. Se lähti hakemaan Aleksia, jotta se voisi viedä sen Saran, Paulan ja Tommin takas mantereelle. Kertoivatko he sinulle, miksi he halusivat lähteä? Sara sanoi, että Mikko oli tapellut Otonkaa. Ei se oikein tiennyt sitä syytä. Mikko ei halunnut enää olla siellä vaan Otonkaa jostain syystä.
Kerroit siis aamulle, mitä Aleksin kanssa tapahtui. Hän ei uskonut sinua? Aamu oli jo valmiiksi suuttunut mulle. Se oli saanut tietää meidän saunakeskustelusta. Hei, Aamu! Voidaanko me jutella? Kerroitko sä Saralle? Mitä? Kerroitko sä Saralle musta Rafaelista? Anteeksi, ei mun ollut tarkoitus, mutta se keskustelu vaan meni siihen. Just. Mä pyysin sua olla kertomatta. Hei, sori, oikeesti. Ei ne kerro kellekään, ne lupas. Ne. Niin, siis... No, Paulakin oli siinä. Mitä helvettiä? Aamu, anteeksi. Tajuutko sä, miltä tää voi kuulostaa Aleksille? Jos se saa kuulla tästä. Nyt kun meillä menee niin hyvin. Ai hyvin. Alex yritti just suudella mua. Mitä? Kun me oltiin tulla kahdestaan, niin se kosketteli ja yritti suudella. Siis missä? Tuolla metsässä. Miksi sä oot ollut Aleksin kanssa kahdestaan metsässä? Mä törmäsin siihen sattumalta ja jäätiin jutteleen. Kun mä sanoin ei, niin se alkoi syyttää mua. Ei Alex tekis niin. Alex on ihan mulkku. Haista vittu. Hei, onks kaikki hyvin? Ei tässä mitään. Ei, sori siitä äskeisestä. Mä olin täyspelle. Ei se mitään. Onks jotain sattunut? Ei tää siitä johdu. Hei, ei mitään hätää. Voinko mä tehdä jotain? Ihan sama, et säkään usko mua. Onko joku tehnyt sulle jotain? Kuka? Alex. Mitä se teki? Janni, yrittikö Alex jotain? Sä et vaikuta kauhean yllättyneeltä. Mä puhun sille. Oikeesti. Totta kai. Mua se voisi ehkä kuunnellakin. Kiitos, Saku. Oikeesti. Ei mitään. Puhuiko Saku koskaan Aleksille? Niin se ainakin sanoi. Muuttuiko Aleksin käytös? Ainakin se vältteli mua. Esitti viatonta. Paistatteli parrasvalossa koko illan ajan. Mä en enää jaksanut katsella sitä, niin mä menin aikaisin nukkumaan. Mihin aikaan? 11 aikoihin. Mihin aikaan heräsit? Mä en tiedä. Mä olin unohtanut mun puhelimen isolle mökille, niin mä lähdin hakemaan sitä. Alex ja Saku oli ulkona röökillä ja Rafael oli nukahtanut sinne olkkarin sohvalle. Muita mä en nähnyt. Kun mä olin hakenut mun puhelimen, niin Alex lähti sinne isoon mökkiin nukkumaan. Me jäätiin siinä Sakun kanssa sit kahdestaan. Kertomasi mukaan Saku on kohdellut sinua tähän asti hyvin. Mistä te yhtäkkiä aloitte riidellä? Mä luulen, että Saku huumas mut.